Ja näin Puntila menee jo 3-1 johtoon toisen erän alussa. Siis mitä? Mitä nyt tapahtuu? Mikä tää on? Mitä tää on siis? Täh. Katsokaapa tarkkaan. Tosin otsikossakin jo sanotaan, että ketkä tässä on vastassa. Tässä on vastassa Punt 198 ja X-Kaben, eli X-Kaben toiselta nimeltään R47 toiselta käyttäjältä ja toiselta kutsumanimeltään, tai no, ei nyt mikään kutsumanimi, mutta SM-bronssimitalisti NRissä. Niin tässä oli yksi katkelma lähes 40 minuuttia yhdestä pelistä, rankatusta sellaisesta, jossa vastassa oli tähän mennessä mun tämän vuoden Bounty kautta Wager-sarjaan kaksi kovatasoisinta pelaajaa, jotka on siihen osallistunut tähän mennessä, niin katkelma heidän kahden välisestä ottelusta. Tämä on kyllä tosi vanha, tämä oli käyty jostain vuoden alkupuolella, eli tästä on monta kuukautta jo aikaa. Mutta mulla oli tämmönen lojunut varastus, nimittäin voin kertoa, että millä perusteella mä tän sain, mutta ekaksi mä kerron, että miksi tää on täällä. Elikkä tämän videon tarkoituksena yksinkertaisesti, jos te katsotte tätä vaikka uudestaan, niin on vähän niinku näyttää, että millaista se peli on, niinku asetettuna vaikka Hutin gameplaylle. Semmoista, kun on oikeesti kaksi niinku jo pikkasen eri kaliberin jätkää vastakkain täällä. Että millaista se peli on, millaiset se näyttää, millaisia ratkaisuja ne tekee siinä. Mähän en tätä ihan niinku osais analysoida saman tien silleen huikealla tehokkuudella. Jotenka mä voin vaan näyttää tän. Ja tää oli tärkeää, että mä sain tän nyt tänne nyt vihdoin tähän johonkin väliin. Silleen, että mietin, että miten mä tän loppujen lopuksi tekisin ja millä perusteella ja milloin. Mutta nyt se on täällä sitten. Elikkä mä päädyin tähän vaan selostaa jotain tarinoita tähän päälle. Joten miten mä oon sitten saanut tän? Siis tämähän on Puntilan näkökulmasta. No, Puntila lähetti mulle Skypellä tän 15 minuutin videokatkelman, jonka hän sitten otti tästä pelistä, ja sitten nappasin tän, ja totta kai siinä oli ekaksi vähän vaikeuksia, että Windows ei pystynyt avaamaan sitä tiedostoa, mikä se lähetti PS4:lta, siis ekaksi muistitikulle siitä koneelle, siitä Skypeä lähetti mulle Skypessä, mutta, eipä siinä mitään, koska Vegas osasi tämän tiedoston kuitenkin avata, ja sitä kautta mä pystyin rendaamaan tai sitten Windowsille sopivaksi MP4-tiedostoksi, nyt se on sitten täällä, ja enkä mä tätä tietenkään halunnut edes editoida tai muuta, mutta matka kulki aina sitten YouTubeen tänne näin. Ja nyt oli siis siinä se tarinaosio, ja tää oli siis säilynyt mulla tosi pitkään siellä, kun nyt tulee ensimmäinen kunnon maali. One-timer-paikka, siinä jäi vapaaksi. Ja kyllä siis, kun nää jätkät on vastakkain, niin siinä kyllä käytetään joka ikinen paikka hyväksi, kun mitä sieltä vaan lohkea. Ja en toi edes puolivälissä tässä, elikkä enpä tiedä, pitäisikö alkaa selostaa vaikka, kun kattoo tossa nytte. Elikkä tärkeetähän näissä on se, että ei tee avauksessa virheitä niinku tossa meinas tulla. Mut sitten toi kiekon suojaus on yksi semmonen olennainen esimerkki. Sitten noi X:t. Sitten se, että kun heti kun on paikka, niin pyritään tulee sinne iholle. Ja näin ole. Enpä tiedä, kun tää on niin tämmöstä tarkkaa, niin se, että miten tähän selostas päälle ja mitä, niin sekin on vähän silleen toisenlainen juttu. Jotenka kaipa tästä jatketaan sitten. Tää tulee nyt tässä kummalliseen aikaan. Tähän mä tungen tän nyt tähän, koska mä nyt en ajatellut, että tälle nyt pitäisi niinku ihan kunnollista katseluaikaa saada, että kunhan tän nyt saa tänne. Niin sehän on tässä se kaikkein tärkein juttu. Tuossa sitä kiekon suojausta laidan lähellä. Koko ajan se pysyy siinä laidan lähellä se kiekko. Silleen, että siihen ei saada helposti mitään pokeja tai äksiä kiinni silleen, että kiekkoa saada riistettyä. Ja eti kun tossakin oli paikka, niin koittaa sitä kiekon riistoa saada sieltä takaisin. Kun tässä on Aarla kiekko, niin hän yritti kikoilla saada sitä läpi sieltä, mutta sitten se suojaus jatkuu. Kiekko siellä laidan vierellä. Manuaalinen sitominen laitaan tuossa noin. Siinä oli toi vanhan aikaiskikka olevinaan. Pyöritystä maalin eteen, kyllä. Ja tietysti maalivahdilla avataan, kun on paikka. Lättyjä, vaikka olisi jonkun, kattokaa nyt, nuohan on suuri osa noista, on lättyjä. Kiekko palautuu sinne puolustukseen, nopeut avaukset ylös. Tossa koitti Arve hakea yllättävän kovalla riskillä, eikä ollut edes lätty. Mutta
sitten tässä, että kun ollaan keskialueella ja huomataan, että ei tilaa ole, niin sitten otetaan taaksepäin ja löydetään sitä tilaa tulla. Ei tossakaan ollut sitä tilaa, joten sitten kaartaa uudestaan ja nyt päästiin aloille ja sitten suojaus jatkuu. Poikikentäsyöttö oli kuitenkin vähän heikko tuossa tilanteessa. Ja mä nyt en muista oikein niitä Puntilan kommentteja tästä pelistä, että vaikka tässä nyt kuitenkin on aika kovaa tasoista näyttävää peliä, niin silti Puntila sanoi, että ei ollut kauhean niinku, että helppoja virheitä sattui tuossa. Ja... Mutta aika harvassa on ne pelit, missä edes jompikumpi tai yleisestikään niin pelaisi virheettömästi niin sanotusti. Tossa oli vähän silleen, että liian lähelle laitaa tuli botin kanssa ja pääsi tuon laitaa siitä. Kiekon riisto. Oliko tuo lätty? Eipä muuten tainnut olla. Oho, mutta tuo oli kyllä. Poikikentän syöttöä siihen totta kai puolustukseen aina on hyvä ehtiä ennen kuin siitä on liian myöhäistä puolustaa sitä paikkaa pois. Kattokaa, että Puntila ei kattonut edes tätsejä. Mä katon aina ne. Siis sen sama vaikka en mä kuvais, niin totta kai mä nyt aina katon ne tätsejä, mutta ei. Ei nyt tällä kertaa. Sitten mä olin myöskin yllättynyt siitä, että Puntila käyttää samaa kameraa kuin mulla. Se oli joskus NHL 15 PS3, tossa oli kyllä, toi oli maailmanluokan pyöritys toi paikka, mutta siitä ei mennyt sisään. Että mä kuulin, että jossain NHL 15 PS3 Puntila olisi ollut joko yläpuoli kamera käytössä. Mutta kyllä tää nyt on ihan ehkä klassinen. 3-2 peli kolmannessa erässä. Taas se paikan kattuminen tossa. Mä en tiedä mikä tossa oli tossa lämärissä idea. Sitten tuli heitto maalille, mutta siellä ei ollut ketään. Vastahyökkäyksessä odottellaan. Rytmitetään peliä. Otetaan joskus semmosia kovia kiihdytyspurtteja ja sitten pysäytelläänkin yhtäkkiä suunnanmuutoksia. Ja lopulta se johtaa kalasteluun siihen, että botti kalastaa sieltä itsensä boksiin. Tuossa oli tuota ylivoimatilastoja, voisi katsoa. Kun tässähän oli vasta, että kun se on se 15 minuutin koosteita vaan saa siitä, ei mennyt tuosta one-timeri. Taas liian lähellä laitaa botin kanssa. Ja siitä tulee just se tasoitus. Ja tuo oli aika imartelevaa, että myös Aaro käyttää tuota samaa veiviä. Ja nyt se sillä teki sitten tasoituksen siitä päälle ylivoimalla. Elikkä tää oli ihan avoin tää peli ja kyllähän tää kuvasti sitä, että tää oli kovatasoinen ja tiukka tää peli. Ja nyt sitten kalastusta tulee toiseen päähän. Sitten nämä avaukset tässä, että tuossahan tietysti on karvaa ja yrittämässä peittämässä syöttölinjaa, joten se pitää hämätä se, että miten se avauksen tekee. Levitys ei onnistunut. Ja jäähytäytäntöön. Sitten nämä aloitukset voisi ottaa esimerkki tästä sitomalla. Oletteko yhtään yllättynyt siitä? Kiekon riisto takaisin, ja nyt sieltä pitäisi sitten tilaa alivoimalla olla, ja sitten tuo eka one-timer eipä mennytkään. Kiekohallinta jatkuu, se suojaus on tarkkaa, one-timer ei mennyt vieläkään. Ja nyt pitäisi päästä Aaron avaamaan, mutta tuossa tuli virhe viivalla, eipä pääsytkään. Ja sitten kiekko takaisin, mutta tuossa sitten kiekko putoaa pois alueelta nopeiden syöttökuviointien jälkeen, joten peruutetaan, ja tärkeintä on pitää se kiekko vaan hallussa. Ja tuossa just tuli sitä virhe siitä, mutta kun sen jälkeen, kun armenetti taas kiekko, niin sitten tulee se paikka vetää johtomaali. 4-3. Ja peli jatkuu aloituksessa. Sitominen. Jälleen. Huomaatteko trendin? Tossa se näytti, että Aaro olisi tullut päälle sieltä, mutta se hämäs sen taas, että se eipä tullutkaan sieltä kuitenkaan päälle. Tossa helppo kiekonriisto joltain 2-metriset Myersilta, joku tommonen pienikokoinen äijä otti kiekon pois. Koittaa karvaa R1:llä pois, mutta eipä onnistu siinä. Kiekon hallinta pysyy. Lättyjen kautta laidasta läpi hyökkäykseen. Oliko tuokin lätty sitten taas? Ja jatkuu toiselle joukkueelle. Tämä on sinänsä, voisi puhua tästä, että kun mähän en ole varmaan ikinä ladannut mitään kokonaisia pelejä YouTubeen, koska loppujen lopuksi pitäisi puhua niin kuin sit selostamisesta, niin eihän mä nyt koko peliä ikinä pysty puhumaan siinä. Ehkä on joskus, kun on semmoinen hullu energiapiikki, niin on pystynyt melkein ehkä koko pelin puhumaan siinä, mutta mitä hyötyä sitten on, kun siitä loppujen lopuksi, kun tekee videoita, joissa on nimenomaan ottelukoosteita, niin
eihän siitä murto-osaakaan päädy sitten videolle loppujen lopuksi. Ja siinä on kaiken näköistä kultaista kamaa mäkin heittänyt tässä vuosien varrella roskiin sen suhteen, tuossa oli tolppa, niin sen suhteen, että mitä sieltä on oikein tullut lopulta selostettua. Ja kuten tässäkin huomasi, että mä olin yllättävässä vaikeuksissa tässä, kun pitäisi kokonaista peliä yhtäkkiä selostaa, että kyllä selostaja-ammatti on aika kovaa hommaa loppujen lopuksi, että ei ole niin helppoa kuin saattaisi olettaa. 3.40 näin jäljellä, eli kohta tää olisi niinku tässä, niin voisi jatkaa siitä, että niin, ne on niiden koosteiden tekeminen. Sitten joskus on taas vaikeampaa sen osalta, että ei oikein millään lohkeis mitään pelistä, tai sitten vaikka keskittyy tosi paljon. Mutta mä nyt en tiedä, tässä mulla on reilut 570 videota tehtynä tässä vaiheessa, että milläs niin kai se nyt jotain logiikkaa on ollut siinä, että vähän olisi päässyt kehittymään. Tosta ei tullut sitä viimeistä niittiä. Tossakin aivan vapaana oli, mutta miksi ei nopeammin tullut sitä syöttöä? Kun 5-3 ylivoimalla kyllä tästä nyt siis pitäisi kyllä tehdä. Tässä oli yllättävän kovat paikat nähtävästi. Mä en tätä kokonaisuudessaan tätä videota ollut kattonut, kun silloin joskus kun Puntila tämän lähetti mulle Skypeessä, siitäkin on jo kuukausia aikaa. Nopea karvaus. Kun tulee kiekko nopeasti haltuun, niin silloin just kannattaa yrittää karvaa se nopeammin pois. Mutta jos se kiekko on sillä jätkällä ollut hallussa ja vähän aikaa, niin sitten voisi vähän enemmän peruutella. Kun tässä se 5-3 meni, eikä tullut sitä ratkaisevaa maalia. Jotenka vielä se nähtävästi se paine oli siellä, kun nyt tasakentäli sen minuutti jäljellä. Aaron nyt jos käytännössä pakko tehdä maali nyt tästä. Ja se yhdellä kolmeen vastaan pystyi melkein pitää kiekko hallussa aika pitkään. Ja taas levityssyöttöjä, oliko taas lättyjä. Tossa aika hyvin pysyi kiekko taas hallussa vaihteeksi. Mut sitten tommonen vähän heikko syöttö, mutta jälleen niiden virheiden paikkaus nopealla karvauksella taas sieltä. Tossa taas heikko syöttö, mutta virheiden paikkaus nopealla karvauksella ja näin se menee. Ei se loppujen lopuksi, että se virheiden paikkauskyky, niin voihan sillä kompensoida sitä, että miten paljon tekee niitä virheitä. Tossakin Arla oli se just se paikka läpi ja josta niitä tai ja hän käytti sitä kuuluisaa cheese wavea, mutta eipä se mennytkään. Ja tossa itse asiassa joskus se suora luistelulinja voi olla vähän heikompi, että mä nyt en tiedä kumpi otti pelikatkon tässä. Siinä näkyy vihdoinkin statsit sitten, mutta Aaro otti aika lisän 12,90 ennen loppua. Niin kuin sehän on ollut puhuttu siitä, että se on huono taktiikka se, että ryntää täysin läpi, niin kyllä tästä Puntilankin taktiikasta huomioon, että huomasi, että se olisi sitä mutkittelua sinne hyökkäysalueelle, että tossakin olisi voinut ehkä päästä läpi, jos olisi ihan täysillä luistellut läpi, mutta eipä tällä kertaa. Viimeinen pudotussyöttö Aarolta epäonnistui ja ottelu päättyi. Tässä oli vielä pitkät pätkät itse asiassa tästä siitä, että mitä tässä pelin jälkeen, kun Puntila kävi vielä katsomassa nuo paikat, mistä niitä maaleja tuli tässä. Ja nöyrä 6-0-0 rekordi siellä vielä päälle. Siinä oli toi tähdistö. Kaikki taas Puntila jätkiä siellä ja sitten tulee näitä maalikoosteita, näitä ekoista maaleista, kun tuossa Jaagerin maalista vasta päräytettiin päälle tuo. Että mitäs nää nyt oli. Tässä on näitä uusintoja, niin eihän näistä nyt suoraan näe, että mitä tää oli, mutta tästä näkee. Tuo oli nähtävästi backhand forehand, ja sitten tämä Jaagerin maali oli one-timer tuosta. Ja sitten jatkuu näillä maaleilla, mitä jo nähtiin tässä. Jatkuen Krejcin voittomaaleista tämä Seikinin tämä pujotus, ai että. Kyllä tulee oikein nostalgiaa tässä, ja tää oli tää one-timer vielä päälle. Ja voittomaaliin kelaillaan tässä, että kai se nauhoitus päättyy tuossa ihan justiinsa. Alle 10 sekuntia. Huppista keikkaa. Näkemiin tältä erää. Vähän vetoja.